Se olisi tiistai, 17. päivä ja tosiaan kun tuossa nyt sen keventeli ton viime viikon ja haluja olisi ollut punnertoja tehdä, mutta ei malta. Kyllä mä sanon, että oli toi pikkusen hyvä ratkaisu pitää toi kevennys tossa, koska nyt niin kunto oli mennyt ihan älyttömän paljon eteenpäin. Heti kun teki siihen yhden kovan reenin, eilisen jalkareenin, niin tänä aamuna taas vähän hymyiliti kun kahtoi kuntoon. Minusta se on silleen tämmöisessä aika ulkonäkölajissa niin ihan positiivinen asia, jos tämmöiset aika itsekriittiset henkilöt saa jollain tavalla tyytyväiseksi siitä, miltä siinä näyttää siinä peilissä. Niin semmoista. Tuosta pikku puusterinaamaa. Tästä tulee se 150 mg kofeiinia ja sitten jumppaamaan. Tää on niin hyvä. Yhden energiajuoman tai nokon mä oon päivässä yleensä juonut ja sitten tämmönen pikku boosteri, niin se ei paljon pahaa tee. Hyvin virkistäjä, eikä vattan päälle itellä kun lähtee reenaamaan. Jos mä juon kahvin, tuosta tumman kahvin, niin tuntuu, että pitää juosta vessassa heti sen jälkeen. On kirpeitä. Ai. Kanaliikkeellä selälle ylätelijä vastaanotteella. Välillä tykkään vähän tuolla lapiokahvallakin liikkeen, mutta pääsääntöisesti vastaanotto on kaikista paras kyllä, kun siinä kyynärkulma menee oikein. Eikä varsinkin jos on vähän rajoitteita tuossa ulkokierrossa, niin se helposti tuolla suoralla tangolla menee sitten kääntyy niitä kyynärpat meidän takaviistoista, se aivan yläselkä epäkasalue ottaa siitä liikkeestä sitten hallinnan. Ja toki itellä omassa tapauksessa se nyt haittaisi mitään, että sinne yläselkäänkin saa sitä paksuutta epäkasalueelle, mutta mun mielestä siihen parempia liikkeitäkin on olemassa, kuten kulmasoutu pystymässä asennossa tai soudulaitteet. Näitä tähän muutamia sarjoja. Joudun tosi varovasti tekemään tuon kulmasoudun, ettei tulisi tonne yhtään semmoista kyykkäystä tuolla selällä. Sen takia nämä pinnat on ihan hyvä, kun laittaa tuon kolmen korttiin. Siitä antaa semmosen varmaan tuen siihen. Koska kuitenkin yläselkää siihen tehdään. Se ei haittaa mitään.
Äkkiveto ja polveääntä on tullut, tai polven kohdat on nyt tehty semmosen 5-6 viikkoa. Ja en tiedä, nyt on tuntunut, että on selkävokin paljon paremmin, kun sen tekee paljon vetoa, mutta ei maasta asti. Joutuu vähän niinku rajoittamaan, että jalat suorana pelkällä selä-alennuksella. Että pitäisi olla hyvin kunnossa siinä, niin vatsa tosi tiukkana. Ja vaikka mä tein sen putoamaan alaspäin, niin saa parhaillaan hyvän paineen koko keskiselkään. Toki joutuu sitten tekemään liikkuvuusharjoitteita ja venyttelyitä ja muuta, kun tekee näitä peruslaskeita liikkeitä. Mä uskon, että tää on mulle aina niin hyväksi. Tuntuu tosi hyvältä. Ei veetä piippuun. Pidetään vaan sen liikkeen, niin siinä ei hirveätä paine. Semmoinen. Joo. Sitten vielä alatalia. Tai aerobiaa. Hyvää jäbät. Heillä on niin väsyneen näköinen. Hyvä kun me en kuule mitään. Mä voin vaan trollata tällä ja kuvata tietämättä, että kuka katsoo. Tehdään aerobia. Ei jaksa enää hirveet. Tässä liikkeessä on hyvä tähän olla irtokahvoilla. Sattuu saamaan paremman asennon ranteelle ja myös liikkuu niin sitten ranne eikä se rajoita sitten liittää. Joo, tätä yksi vähän pienemmällä painolla ja vielä vähän tarkemmin. Ja siinäpä se on sitten selälle tehtynä kaikki. Tänään ei tuu mitään pulloveria tai muita. Tämä 4 liikettä riittää vallan mainiosti. Vatsuja tuohon loppuun ja onko selkävä heittämässä sitten vielä. Siinäpä se. Joo. Eiköhän se ole
Siinä. Ei enää saa puristettua tuonne loppuun asti. Mutta tässäkin kun teette, niin olkapäät pitäkää takana. Niin pääsen roikahtamaan tuonne eteen, koska se veto lähtee sitten monesti ja käsille ja olkapäille, että saa sitä selkätuonne puristettua, jos se ei ole kontrollissa heti alusta alkaen. Olkapää taakse, puristus ja rintakehää ylös. Sillä vatsojen kodassa loppuu. Tässäkin niin mitään hirveitä paineita. Mutta hyvä ryhin, että rinta on lytyssä, rintakehä pystyssä, vatsa sisään vähän vakuumiin ja koko ajan rintakehä pystyssä tapahtuu puristus alavatsalla. Ei jaloilla ja ponkalla, vaan koko ajan pystyssä ja vatsa sisään. Eli ei puristeta näin, vaan rintakehä pystyssä. Eli liike on loppuunsa aika pieni haitarimainen liike. Ja mä kokeilen saada tämän polttamaan tuohon navan alapuolelle. Ja näitä tarvitaan kuin pari sarjaa ja sen jälkeen teen varmaan pallolla tuolla venyttelypuolella, niin se on hyvä. Voisin itse käydä sen läpi siinä paremmin. Mä en tiedä, onko se hyvä vai huono juttu, mutta tulee aina kuvatessa, niin pikkusen ehkä kokeiltua kovemmin tehdä. Pitää se kameralle yrittää näyttää. Toisaalta ihan motivoivaa. Pistät kameran pyörimään ja se on pakko tehdä sarjat puhtaammin ja paremmin ja kovemmin kuin ilman, että ei ole sitä kameraa kuvaamassa. Se on Tietillä vähän semmonen oma treenikaveri tää kamera. Ja aikaa mulla on mennyt reenissä 49 minuuttia ekasta lämmittelystä. Eli ottakaa tämmönen jumppapallo. Menkää nurkkaan. Asettautukaa sille, että pallo on tuossa alaselän päällä. Tästä on muuta hävinnyt vähän ilmat pois. Mutta anyway, kyllä tässä pystyy tekemään vielä. Elikkä on ihan tässä näin kyyryssä asennossa jalakoukussa, vaan pikkusen suoraksi. Käät niskan taakse. Vatsa sisään, rintakehä pystyy ja koko ajan rintakehä pystyssä laukarinnassa. Puristus, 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 puristus. Koko ajan vedätte vatsaa sisään. Ja rintakehä pystyssä. Väkisin rintakehä vaan nostaa ylöspäin. Tämä pitäisikö aivan tänne alavatsa. Tämmönen liike. Mun ehdottomasti suosikkiliike vatsalla. Ja kokeilkaa nyt ja tuutte yllättymään. Tää pallo tekee sen, että sä joudut siinä vähän olemaan koko ajan semmossa pitoasennossa ja koko keskivartalo on siinä aktivoituneena. Koska jos sä lähdet hirveästi ryskemmään, niin se pallo rupeaa pomppimaan eikä sitä tule yhtään mitään. Niin toi on hyvin stabilisoi toi pallo suoja. Mut tällä. Tässäpä tämä treeni. Tein vielä tähän 1-2 sarjaa vielä
näitä ja sitten käyn vähän poseeraamassa. Joo, semmonen reeni. Tein siihen loppuun vielä vähän tuolla pallolla muutaman sarjan lisää ja pikkuposeeraukset ja nyt ei kun takaisin syömään kotiin ja palautumaan ja tekemään valmennushommia. Ja jos tykkäsit tästä videosta, niin käy kommentoimassa tuohon alle, mitä työ haluaisitte nähdä. Mä mielelläni näitä kuvaa ja just tuossa sanoin itse asiassa, että tää on semmonen hyvä treenikaveri tää kamera, kun mä oon aina reenannut yksin ja mä kuvaan noita reenejä, niin se tuopi semmosen vähän lisää boostin siihen, että ehkä vähän joutuu puskemaan enemmän kuin mitään normaalisti ja näin, niin tää on kyllä ihan sikamukavaa. Tykätkää tästä, tilatkaa tää kanava, jakakaa tätä, niin saadaan tänne mukavasti seuraajakuntaa. Ja Snapchattiin mä vaihoin mun nimimerkin, se oli ennen Pekka_Kotipohja. Nyt se on Pekka Kotipohja yhteen kirjoitettuna. Käykää laittamassa seurantaa ja höpistään siellä. Se on ollut ihan mukava meistä, semmonen tosi helppo ja siellä on tosiaan semmonen matala kynnys kaikkea päivitellä, niin tulukaa sinne seurailemaan. Ja ilta meneekin sitten valmennushommien parissa ja oon äärettömän kiitollinen siitä, että porukka on lähtenyt remmiin mukaan ja on hyvä puuki siinä ja on ollut tosi tyytyväisiä asiakkaita ja koko ajan kasvaa. Tule siekki mun valmennukseen. Tosta pääsee linkistä www.kotipohja.com tai laittakaa kotipohjapro@gmail.com sähköpostia tai pistäkää mulle viestiä Instagramissa tai Snapchatissa tai muualla, niin pistetään teille tavoitteet kuntoon. Olitpahan sitten menossa kehonrakennus- tai fitnesslavoille, niin mä oon valmiina myös sinne kisaprepille auttamaan ja uskon, että siellä on mulla aika paljon annettavaa ja saadaan teidät elämäni kuntoon sinne lavalle. Tai olipahan sulla tarkoituksena sitten kiinteytyä, kasvattaa lihasmassaa tai muuten vaan terveet elämäntavat ja saada sinne treeneihin vähän järkeä ja kehitystä aikaan sekä ruokailuun, niin täältä löytyy kaikki apu. Ja yhteydenpitoahan mulla on käytännössä rajaton, että mä oon siinä koko ajan mukana hommassa ja vastailen ja muutetaan ohjelmia tarpeen mukaan ja tehdään sitten tarvittavia säätöjä niin, että mä opin tuntemaan teidän valmennettavien kropaa, miten se reagoi, miten se toimii ja millä tavalla teidän arki rullaa siellä, miten se pitää soveltaa siihen teidän arkeen, teittekö te minkälaista työtä ikinä, niin se saadaan sillä tavalla sinne järkkäiltyä. Semmoista. Olkaa rohkeasti yhteydessä ja käykää myös tutustumassa noihin mun valmisohjelmiin. Ne on aika helppo steppi ja edullinen steppi lähteä siitä kokeilemaan, jos ette rohkene vielä valmennuksen, mutta suosittelen valmennusta. Ei ole tällä hetkellä tullut yhtään negatiivista ainakaan itselle palautetta siitä, että minkälainen minä olen valmentajana. Ja mä räätälöin joka ikisen valmennuksen aina sen asiakkaan tavoitteen mukaan. Ja hinnathan mulla on todella kilpailukykyiset, että ei todellakaan ole missään hinnankirouksissa suhteessa siihen, että kuinka paljon mä panostan niihin valmennettaviin. Mä haluan pitää sen henkilökohtaisena ja haluan pitää sen semmoisena sopivana määränä sen valmennusporukan, mutta niin, että meillä on semmoinen hyvä jengi sillä kasassa. Olkaa rohkeasti yhteydessä. Palataan seuraavan videon parissa. Kiitos. Thank you.